vuorosysteemistä pois. Kuulin jokunen viikko sitten juttua sokeasta huonokuntoisesta henkilöstä, jolle sanottiin jatkotoimenpiteiden tapahtuman tunnin päästä. Vaan meni 3 tuntia ennen kuin häntä tultiin hakemaan. Ja silloin kävi ilmi, että oli tullut joku kiireellinen tapaus siihen väliin. Jos henkilölle olisi kerrottu, että tilanne on tämä, hän olisi odottanut ihan rauhassa sen sijaan, että nyt aika meni stressatessa ja ihmetellessä. Sitä en osaa sanoa, miten tämmöisissä isoissa kokon kiireellisissä paikoissa voitaisiin parantaa tiedon kulkua tämmöisessä tapauksessa. Mutta pienen ihmisen kannalta se olisi huomattava etu. Ja sitten tästä saavutettavuudesta vielä sen verran, että saavutettavuushan on sitä, että pitää löytää ihminen tai vaikka nettisivu, mistä saa tiedon esimerkiksi reitistä johonkin paikkaan. Jos tämmöinen tieto löytyy, niin saavutettavuus toimii ja voin lähteä seikkailemaan todennäköisesti saavuttaen paikan, mihin olen halunnut mennä. Mutta jos mitään tietoa ei etukäteen saa, niin rämäpäinen en ole, että lähden ihan ympimähkään hortoilemaan ja siitä paikasta tulee saavuttamaton. Ja piste.